Tää meni Foxen Friedrichki. Mikä? Se Foxen reikä. Tuli reikä. Anteeks mitä? Ei voi. Kuuliks mä oikein se... Se meni puoliks kaatia. Ei vittu. Onks sinne puoliks munat oikein niinku kastrekkoja kireksyttä? Ne uran boksirit täyttää hameelta. Antakaa mun kaikki. En uro anna, kun sä oot kikkeli paljana. Ei jättä suoki! Ei jättä, mä en halua nähdä sun ruskea reikää. Että sä oot iljettävää. Pitäis kun käy kohta vaateostoksilla näköjä. Kuuro toi sen persiri ja mun omaite. Persee! En ammu sua mistään katolta. Mä en pysty keskittymään, kun mä oon niin narkaa. Ai saa tu... Noniii! Ai jäti, anteet. Oikeesti mä en pysty enää keskittymään, kun mua niin naurattaa toi juttu, oikeesti. Mitä se onks nyt? Alka päälle nyt, missä bokserit oikein. No, mut nähdään.